Tosiaankin mä oon Roope Mokka Demos Helsingistä ja ne, jotka ei organisaationa meitä tunne, niin lyhyesti sanottuna me identifioidaan tämmöisiä murroskohtia tulevaisuudessa. Eli sinänsä kollegiaalisesti täällä puhun edellisen puhujan kanssa ja autetaan organisaatioita niiden yli, autetaan toimialoja niiden yli ja autetaan uusia toimialoja syntymään niissä murroskohdissa. Ja se on tätä mun päivittäistä työtä. Mites tässä mennään? Noin mennään. No, tämä on tuosta kuva tuosta ulkoa ja se on jännittävä kuva yhdestä niin kuin murroskohdasta. Eli niin kuin selvästi tällainen niin kuin luonto on jollain tavalla tulossa, mutta sitten se tulee hyvin vanhan näköisenä. Että toihan nyt ei kauheasti eroa vanhasta matkailusta tai jonkun supermarketin pihasta. Tai että tosiaan ei niin kuin näy se, että miten se on ihmisille hirveän paljon erilaista se, että luonto onkin keskeinen resurssi tai luonto on niin kuin se innovaatioille lähde, että mun mielestä näyttää hyvin pitkälti niin kuin aika vanhalta, ei uudelta. Tässä ei ole tarkoitus tietenkään niin kuin nyt syyllistää ihmisiä siitä, että nyt kovin helposti muilla välineillä pääsee. Ja tämähän on hyvin tyypillistä, että silloin kun ruvettiin tietokoneita kehittämään, niin ajateltiin, että niiden ensimmäiset sovelluskohteet olisi autot ja toiseksi niin kuin kodit. Ja nyt vasta on tullut autoihin tietokoneet ja koteihin, mutta ne aina niin kuin liitetään niihin vanhoihin, ja ne vanhat polut oikeastaan ohjaa niitä aika paljon eteenpäin. Luin tällaisen mielenkiintoisen selvityksen biotaloudesta, joka on kai vähän semmoinen niin kuin tämän niin kuin luontotalouden ympärillä pyörivä haamu. Ja siinä oli huomattu sama, että tämä keskustelu on niin kuin kaipaa tosi paljon sitä, että päästään siihen niin kuin konkreettiaan ja siihen, että mikä muuttuu ihmisen elämässä. Ei ehkä että mitä kaikkea hyötyy tästä, niin hyödyt on niin kuin jo identifioitu ja sen takia onkin upeaa, että me ollaan täällä nyt kuulemassa myöhemmin niitä, että okei, että mikä muuttuu, että mitä niin kuin yrittäjät on ajatellut siitä, että ihmiset voisivat tehdä toisin tavoin, että mikä voisi tästä niin kuin suoraan sanoen parantua. Tämä on hieno selvitys, täytyy mainoksena sanoa, että Mikko Rissanen, joka sen on Saksassa tehnyt, oli yksi ensimmäinen Demos Helsinkiin rekrytoimani ihminen ja jatkaa Saksassa hienoa työtä. Jos saisi ääntä. Saisiko ääntä? Okei, no nyt joo. Eli me ollaan niinku tietyllä tavalla samassa tilanteessa tämän niin kuin luontotalouden kanssa, kun oltiin terveystalouden kanssa tuossa 80-luvulla. Syötkö salattia? En syö. 70-luvulla, anteeksi. Miksi? No, ihmisen ruoansulatuskanava, se ei ole rakennettu salaattia varten. Ihmiseltä puuttuu tuommoiset etumahat, niin kuin esimerkiksi märehtijällä on. Etumahossa tapahtuu semmoinen bakteerikäyminen, joka sulattelee niitä vihanneksia, ja ihmisellähän ei näitä etumahoja ole. Mikä on aivan totta, ihmisellä ei ole etumahoja, mutta ne bakteerit tulee sitten muuta kautta, ja kyllä muuta kautta meidän ruoansuotoksi, että mies oli aivan oikeassa. Mutta tyypillistähän on, että tartutaan johonkin hirveän niin kuin spesifiin asiaan, ja sitten sanotaan, että ei tämä niin kuin teknisesti tämä juttu ei vaan nyt toimi, ja sitten väitän, että tämä oli vuonna 77 Pohjois-Karjalassa tämä filmi, että sitten niin 5 tai 10 vuoden päästä tämä herra niin kuin otti sitä salaattia lautaselle, niin kuin kaikki muutkin ottivat. Kyse on myös siitä, että identifioidaan ne joukot, jotka sitä asiaa voi lähteä viemään eteenpäin. Mut mennään niihin kestäviin elämäntapoihin. Me tehtiin tämmöinen suuri tutkimushanke, 3-vuotinen taisi olla kokonaisuudessaan. Se oli Euroopan laajuinen. Siinä oli paljon tutkimusorganisaatioita ja yrityksiä Ikeasta Unileveriin mukana. Jos me haluttiin kysyä sitä, että no mitä ne on ne kestävät, ekologisesti kestävät elämäntavat. Ja oikeastaan, että mitä tämä niin kuin tarkoittaisi tämä ekologinen kestävyys elämäntapojen tasolla. Että sitähän on paljon niin kuin teknologioiden tasolla mietitty ja yleistä tämmöistä kestävyyspuhetta on paljon. Mutta mitä se tarkoittaa elämäntapoina se asia? Me käytiin tämmöistä niin kuin skenaariojärjestelmää siinä, eli luotiin 4 vaihtoehtoista mahdollista ja toivottua maailmaa. Maailmaa, jossa siis eletään luonnonvarojen mittakaavassa kestävällä tasolla, eli siis niin kuin mahdollista maailmaa. Ja me lähdettiin tekemään tätä siitä ajatuksesta, että
että nykyään tiedetään aika paljon, että jos tässä on materiaalialajälkeen laskettu, että mistä se koostuu. Me tunnetaan ikään kuin nämä ongelma-alueet, jos haluaa ajatella, ja liikkuminen ja koti ja ruokahan, ne on ne suurimmat. Se tuskin on niin kellekään varsinaisesti mikään hirveä uutinen, ja tämähän on aina sit uusin, että ne uudet farkut tai uudet kengät tai tällaista ei nyt ole sit mikään hirveän iso juttu, mutta muutenhan tämä alkaa olla selvä asia, että ne suurimmat on asuminen, liikkuminen ja ruoka. Ja me ollaan nyt täällä MIPS-järjestelmän laskettuna 30 000 kilossa Euroopassa. Et kysymys siitä, että miten päästä siihen 8 000 kiloon vuoteen 2050 mennessä, on oikeastaan kaikkien tulevaisuuden tutkien, kaikkien niin tulevaisuusorientoituneiden toimialan pöydällä tällä hetkellä, kaikki, jotka on tässä liikkumisen, ruoan, asumisen aloilla. 2050. Joo. Ja mä voin kertoa, miten tähän 8 000 kiloon päästiin. Eli me tehtiin sillä tavalla, että me jaettiin, tämä on erittäin raffi, mä en tehnyt näitä laskelmia, mutta mä kerron sen perusperiaatteen, jolla tämä tehtiin. Me jaettiin maailmassa olevat luonnonvarat per nuppi, eli väestöennusteiden pohjalta, ja annettiin eurooppalaisille vähän enemmän. Et me ei oletettu, että olisi tämmöinen ihan täysin globaali tasa-arvo toteutunut. Mä ajattelin, että eurooppalaisille varmaan on niinku vähän vaikeampi päästä eroon niistä niinku poluista, joissa ne on, ja toisaalta jossain eletään vähemmällä materiaalikulutuksella. Mutta kyllä tässä aika reipas tiputus kuitenkin tuli, kun olisi ollut 6 000 se globaalin tason homma. Et kyllä me niinku aika semmoista globaalisti solidaarista laskukaavaa tässä, tai eihän se laskukaavaa ole, vaan päätöstä noudatettiin sen laskun pohjalta. Ja se aikafreimi on 37 vuotta, eli yhden sukupolven aika, jolloin tuohon kuvaan pitäisi päästä. Ja se varsinainen niin kuin tutkimusmenetelmä, jolla se tehtiin, oli tämä. Eli me lähdettiin siitä vuodesta 2050 ajatuksesta, että me ollaan tuolla kestävällä tasolla, jolloin on mahdollista alkaa nimetä erilaisia tällaisia niin kuin ehkä olemassa olevia käytäntöjä, jotain semmoista, mitä Sirkka kävi tuossa läpi esimerkiksi liittyen Koreaan ja trendeihin ja semmoisia keissejä, mitä tuossa raportissa on. Tällä menetelmällä on mahdollista päästä siitä, että ollaan niin kuin jatkuvasti kokeilemassa, että puhutaan vain siitä, että meillä on hirveä määrä kokeilua ja meillä on kokeiluyhteiskunta ja näin poispäin, niin näkemään se, että miten ne kokeilut linkittyy siihen suureen kuvaan. Onko ne jollain tavalla merkittäviä? Onko niissä jotain, että ne tulee voimistumaan kenties tulevaisuudessa? Että emme ole vain loputtomassa kokeilujen suossa. Toinen mahdollisuus, että siitä on mahdollisuus päästä arjen tasolle. Eli se, että sä puhut 3 000 tai 8 000, aiheuttaa just sen, että sellaisen reaktion, että ei ihmisillä ole niitä muita mahoja. Eli se on niin kuin, alkaa olla teknistä detaljitasojuttuja, johon ei voi ihminen tarttua. Ja toinen, me tällä tavalla päästään semmoista niin kuin käsitteistä, että se mikä tätä ikään kuin biotalous, luonnonvarat, luonto, hyvinvointi, keskustelua, leimaa, on se niin kuin hirveä käsitteellisyys. Että se on niin kuin käsitteellisesti tosi monimutkaista, ja siellä on todella vähän nimiä. Eli käsitteellä nimellähän on se ero, että nimi kertoo paljon enemmän kuin käsite, ja se viittaa suoraan johonkin, että Pekka toimii tällä tavalla. Ja silloin on mahdollista myös nimetä sitä, että mitkä toimialat tässä on merkittäviä, mitkä ammatit tässä on merkittäviä, ja minkälaista käyttäytymisen muutosta pitäisi saada aikaiseksi. Me kehittiin siis 4 vaihtoehtoista skenaariota käyttämällä tällaista 2 fundamentaalista muuttujaa, joka oli tosi hedelmällinen, paljon tosi hedelmällisesti lähestymistavaksi. Eli me kysyttiin 2 kysymystä. Toinen niistä oli, että ovatko teknologiat pandemisia vai endemisia. Pandeminen tarkoittaa sitä, että ne ovat kaikkialla maailmassa samoja. Eli tällä hetkellä me eletään niin kuin hyvin pitkälti täällä maailmassa, tässä maailmassa, että kaikkialla betonista tehdään rakennukset, ihmiset käyttävät internettiä, ajavat autoilla, eli teknologiat ovat globaalisti täsmälleen samankaltaisia. Niissä ei ole mitään paikallisia piirteitä. Tämä lähtee siitä, että on jotain paikallisia resursseja tai paikallisia ominaisuuksia, joihin ne vastaavat, tarpeita tai
kysyntää tai tarjontaa, johon ne vastaa, ne kehittyy vastaamaan siihen niin kuin paikallisuuteen ja nousee sitä paikallisuudesta. Sitten toinen kysymys, mitä kysyttiin, että millä tavalla status muodostuu? Mikä on, millä tavalla ihmisiä arvostetaan tulevaisuudessa? Meritokraattinen maailma tarkoittaa sitä, että ihmisiä arvostetaan niiden ammattiosaamisen perusteella, ja tämmöinen ihmiskeskeinen maailma sitä, että sulla voi olla monenlaisia osaamisia, jonka pohjalta sinua arvostetaan, että sä voit olla hyvä ammattilainen ja sillä olisi hyvä vaikka partiojohtaja tai pitää mielenkiintoista rakennusblogia, missä sä tuosta jonkun rintamiestalon remontoinnista raportoit jatkuvasti. Eli pandeminen teknologia on sitä, missä me tällä hetkellä eletään. Endeminen sitä, että katsotaan, että mitä täällä on, mitä siitä voisi saada aikaiseksi. Tässä on esimerkiksi Suomessa tehty luukkutalo, joka on täysin off the grid -tyylinen ratkaisu. Meritokratian ehkä huippuhahmo on Mark Zuckerberg, joka on sanonut, että kyllä kannattaa maksaa koodaajalle 10 000 kertaista palkkaa, koska hän tekee niin kuin 10 000 kertaa tuottavampaa hommaa. Ja se jotenkin kiteyttää sen niin kuin meritokraattisen ajattelun. Ja tietenkin myös, jos haluaa ajatella jotain sellaista kirurgiaa, jonka kannattaa tehdä pelkästään sitä yhtä leikkausta, yrittää niin kuin pysyä mahdollisimman pitkään hereillä päivässä ja tehdä vain sitä yhtä leikkausta, ja sieltä tulee toisia ihmisiä leikattavaksi. Kun taas tällainen ihmiskeskeinen maailma tarkoittaa sitä, että no, varmaan tällainen slow life ja kyky niin kuin jakaa sitä slowta on siellä ytimessä, ja tämä mainitsemani itse tekemisen kulttuuri ja siinä niin kuin tällainen vinkkien ja avun annon kulttuuri on hyvin keskeisiä. No mitä sitten tapahtuu, tai pitää kysyä, että missä me tällä hetkellä ollaan? Me ollaan tällä hetkellä, te näette varmaan tuon pallon, mä etisin, että melkein tieteellisellä tarkkuudella, että me ollaan juuri tuossa kohdassa. Eli teknologiat ovat erittäin pandemisia. Me eletään varsinkin Pohjoismaissa sellaisessa käsityksessä, että ihmiset pitäisi tehdä jotain muutakin kuin työtä. Mutta ollaan huomattavan työkeskeisessä kulttuurissa vieläkin. Jolloin se suuri kysymys tietenkin on elämäntapojen kannalta, että mihin suuntaan me tästä lähdetään liikkumaan, joka tuo aivan erilaiset kestävät elämäntavat peliin, joka nostaa aivan erilaisia ihmisryhmiä yhteiskunnan muutoksen pioneereiksi, aivan erilaisia toimialoja yhteiskunnan muutoksen kärkikastiin. Ja tästä me kehitettiin siis 4 erilaista skenaariota. Mä en käy näitä teidän kanssa läpi, nämä kaikki löytyy tuolta, mutta mennään kohta siihen kaikkein mielenkiintoisempaan, eli mitä ihmiset oikeastaan sanovat. Katsotaan hyvin, kun me puhuttiin ihmisten kanssa, että miltä nämä vaikuttavat, mennään hyvin nopeasti läpi nämä 4 eri skenaariota. Eli toi Singular Super Champions, joka on se Mark Zuckerbergin maailma, jos haluaa ajatella, missä on globaalit teknologiat ja kovat ammattilaiset, niin se tarkoittaa sitä, että hintamekanismi, kaikella on hinta. Luonnonvaroista päätetään sillä tavalla, kaikki on niin kuin todella transparenttia. Taloudessa upcyclataan kaikki, eli aina tehdään jätteestä arvokkaampaa. Asutaan tiiviissä kaupunkirakenneessa, ja tuo on hyvin kilpailullinen yhteiskunta, se on se kilpailun määrittävä yhteiskunta. Joskin se kilpailu tässä skenaariossa jossain vaiheessa erkani taloudellisesta kilpailusta, sitten tuli tällainen oppimisen kilpoittelua ja siihen liittyvää taloutta. Governing the Commons perustuu ajatukseen siitä, että meillä on ubiikkiteknologiat, on se pääasiallinen teknologinen driveri siellä taustalla. Ammattirakenne on hyvin pitkälti hajonnut siinä, ja tällaiset digitaaliset yhteisöt globaalilla tasolla pystyvät sopimaan joidenkin luonnon resurssien käytöstä ja käyttämättä, ennen kaikkea niin kuin käyttämättä jättämisestä. Tästä meidän 3D-tulostus ja siihen liittyvät tekijänoikeuksien murtumiset ovat hajottaneet tämän ammattirakenteen ja kuluttamisen. Et silloin oikeastaan niin kuin eletään tässä niin kuin aika pitkälti myös vapaaehtoisuuden parissa. Local loops, joka näyttää, jota usein niin kuin tällaisten niin kuin paikallisten looppien, paikallisten kiertojen, paikallisten talouksien ajatusta esitetään meille, että tämähän voisi olla hyvä vaihtoehto verrattuna tällaiseen zuckerberilaiseen
globaalien ammattilaisten maailmaa. Tästä tuli tällainen aika sveitsimäinen näkymä, eli se on niin kuin hyvin konservatiivinen, missä ammatit kulkee suvussa ja luottamus niihin tulee sitä kautta. Siellä on paikalliset teknologiat, resurssit, paikallinen osaaminen ja sen keskittymät ja palvelutalous ja yritysten välinen ja ammattilaisten välinen palvelutalous hyvin suuressa merkityksessä, ja siinä on erilaisia luotonannon menetelmiä, pystytään rakentamaan siihen. Täytyy itse sanoa, että niin kulttuurisesti tämä vaikutti aika semmoiselta jotenkin suljetulta yhteiskunnalta, varsinkin kun se Sveitsi löytyi siihen taustalle, jossa niin kuin ammatit menee sukupolvesta toiseen. No, tämä empathetic communities, eli sellainen paikka, mikä on sekä paikallinen että ihmiskeskeinen, niin sehän vasta vaikea ajateltava olikin, vaikka niin kuin todellista ponnistelua. Sen takia meidän niin tiimi päätyi siihen, että sitä ei pysty oikeastaan niin kuin ajatella minkään muun kautta kuin totaalisen globaalin talous meltdownin kautta, jossa valtiot vain yksinkertaisesti taantuu, ja se ajaa, niin kuin tämä kriisi ajaa sitten tähän niin kuin paikallistumiseen siihen, että ei ollakaan niin kuin ammattilaisia, vaan monia ammattilaisia, se alkutuotanto on ja kyky niin kuin ottaa käyttöön sitä luonnon resursseja siellä alkupäässä tulee alkaa korostua. Eli nämä kaikki oli maailmoja, jotka oli 8 tonnin piirissä olevia maailmoja. Katsotaan vielä se, että mitä ihmiset näistä sanoivat, koska se on ehkä se kaikkein mielenkiintoisin osa tätä tutkimusta. Mä laitan teille vielä tietynlaiset accessin siihen, että miten näitä pystyy tutustumaan, miten näitä pystyy lukemaan, näitä eri skenaarioita etenemään niissä ja tarkastelemaan, että minkälaisia erilaisia tarttumapintoja niistä löytyy ja erilaisia tällaisia joka päivän tapahtumia noihin maailmoihin liittyy. Mielenkiintoista sitten alkoi olla siinä vaiheessa, kun me vietiin nämä kadulle ihmisten pariin. Me kierrettiin Eurooppaa 70 ihmisen kanssa puhumassa siitä, että miltä nämä oikein tuntuu nämä asiat ja miten ne oikein itse näissä hommissa pärjäisivät ja mikä olisi niiden ihmisten rooli tässä muutoksessa. Ja se, mitä me havaittiin, oli, että ei sellainen 8 tonnin elämä ole millään tavalla kestävää. Että sen taustalla on enemmänkin niin kuin ajatus murroksesta, jonkunnäköistä disruptiosta. Ja syy siihen on tämä, että jos 2000 jaetaan todella voimakkain teknologian kehittymisolettamuksiin, esimerkiksi sellaisten teknologian kehittymisen olettamuksiin, että vuonna 2050 meidän niin kuin kaikki rakennukset olisivat 0-energiarakennuksia, niin me päästäisiin suurin piirtein semmoiseen ajatukseen, että ihan tuollaista kasvisruokaa hyvin syömällä, asumalla 24 asunnossa, pystyisi liikkumaan vuodessa 10 000 kilometriä, jos ei käyttäisi yhtään yksityisautoa. Eli tämän ymmärtäminen tarkoittaa sitä, että ei se semmoinen niin kuin luontomatkailu, johon tullaan autolla, niin ei siinä ole mitään hirveän kestävää. Ja toisaalta myös se, että jos me ajatellaan niin kuin kestäviä elämäntapoja, niin ei ne ole kestäviä. Ne ovat aivan uudenlaisia elämäntapoja, joissa jollain tavalla sitä hommaa pyöritään tätä kautta. Mun pitää kohta sanoa sulle, että aika loppuu. Okei. Mä käyn muutama jutu vielä. Okei, hyvä. Eli se, miten me tehtiin tämä... Mä ihmettelin, mitä sä siinä oikein vilkuilit. Sitä tullut muistaa. Eli se, miten me tehtiin tämä ajo oli, että me laskettiin jokaiselle ihmiselle niiden materiaalinen jalanjälki ja katsottiin, että miten se jakautuu näihin jokaiselle 70 ihmiselle, miten se jakautuu näihin asumiseen, liikkumiseen ja ruokaan. Ja sen jälkeen keskusteltiin niiden kanssa siitä, että no mitkä näistä palveluista vaikuttaa jollain tavalla mukavilta. Ja tässä on oikeastaan se pihvi, johon mä nyt sitten pääsin. Eli miten tämä sitten vaikuttaa meidän elämäntapaan. Mitkä on sellaisia niin kuin korostuvia asioita siinä vaiheessa, kun luonnonvarat alkavat olla niukkoja, eli nyt, niin mitkä asiat korostuu? 3 juttua. Pääsimme taaksepäin tuosta.
Yksi niistä on elämänvaiheen muutos. Se, että asut sä yksin perheen kanssa vai onko lapset muuttanut pois tai jotain muita variansseja tästä. Näillä on ihan fundamentaalinen merkitys ja näihin tulee syntymään paljon uudenlaisia palveluita. Se, että jos ei ole mahdollista sekä liikkua että asua leveästi, niin kummanlaisen elämäntavan sä valitset? Semmoisia, joissa liikutaan paljon vai semmoinen, joka on kotikeskeinen? Ja totta kai se asenne muutokseen, että miten sä asennoidut muutokseen, tulee olemaan tässä niin kolmas sellainen merkittävä muuttuva tekijä, josta me nähdään tämmöinen spektri, prisma, jos halutaan, joka hajottaa sitä nykyään erittäin samankaltaisia elämäntapoja sen suhteen, että millaisessa elämänvaiheessa ihmiset ovat, mikä niiden inklinaatio on suhteessa kotiin liikkumiseen ja mikä on niiden niin kuin, suhde muutokseen. Hei, Roope, nopea kysymys loppuun. Saan ääni vielä tähän. Onko jossain, jos nyt katsoo, täällä on hirveästi mahdollisuuksia, että mitä voi lähteä muuttamaan. Mutta tuleeko sinulle mieleen joku matalla riippuva hedelmä, mihinkä voisi siis, jos ajatellaan vielä tämä luonto ja hyvinvointi, mihin voisi tarttua ja tehdä, niin kuin, tehdä rahaa? No mun mielestä rahatekomahdollisuuksia, mä lähtisin hakemaan niitä tästä, tästä elämänvaiheen muutoksesta. Joo. Eli nyt siinä on paljon ihmisiä siinä elämänvaiheen muutoksessa. Niille pitäisi pystyä tarjoamaan jotain uutta tekemistä, jotka jää eläkkeelle, eikö niin? Mm. Niin tämä olisi ehkä se, okay, mihin mä rupesin tarjoamaan. Niin, se on se niin kuin low hanging fruit. Ja jos se pystyy vähentämään niiden niin kuin asumisen jalanjälkeen, ne asuu usein liian isoissa taloissa, koska niin lapset on muuttaneet pois. Kyllä. Niin tässä alkaa olla sitten jo aika mielenkiintoinen kombinaatio. Okei. Kiitoksia. Hyvä, kiitoksia.